Joo, me katsoo, miten tää yksi kriminaali pärjää täällä. Laitan valot päälle. Rikollinen. Täällä on yksi vittu pommintekijä, räjäyttelijä, kriminaali. Meillä on niin kylmä, että meillä on peitot päällä. Se on pakko pitää vittu. Ne paleltiin putkassa. Se on saatana kyllä. Se voi vittu elää enää muista. Mä en vittu, kun täällä on kylmä taas nyt käy. Niin on, täällä on tosi kylmä. Ai täällä on 18 astetta ollaan. Vai 18 puolta. Kissakin lähti äsken vittu kaksi. No varmaan lähti. Tossa on toinen kriminaali. Me ollaan saatana. Joo, on mustikkiisseliä ja leijonaviinaa. Mitä se köpä kävi? En mä nyt sano. Joo, hei. Armaat murmelikku. Meidän uusi vuosi meni ihan vituiksi. Kun me tehtiin niitä saatanoja, purettiin, kun mulla oli niitä Magnum kiinareita, niin me purettiin niitä ja tyhmiä oltiin, kun sitten mainittiin siinä samalla yksi nimeltä mainitsematon terroristijärjestö. Ja huumorilla heitettiin siitä sitten se nimi mukaan ja kun väsättiin pommia, naurettiin niin perkeleesti. Joku on ottanut sitten tosissaan nämä meidän vitsijutut, että siis tuohan on ihan pelkkää leikkiä. Noitahan on aina tehty noita. Kaiken maailman satana kylpiä taikin maa päällä on vittu. Niin, no joo, kuultai. Vittu kun tietää sen nimen saatana, kuka se on, niin vittu. Me ei nyt vähän palauttaa maan pinnalle. Vittu kun on silmälaseja, nyt mä en näkään taas. Onko sulla vielä maa? Sä muuten sekin saatana kuului vitun kyrpä. Mikä kommentoi tonne Jure V-pukki-sivuun. No niin, no sehän on tota noin. Voi vittu. Etkö kehtaa saatana nimeksi ja kuvaa? Joo, ne on hermona, kun täällä yksi. Minä on meinaa semmonen juttu, että vittu minä tuun ovetaan, hyvinkin vitun nopein. Ei se ilmaise omaa profiilikuvaa eikä mitään. 547 on tykännyt meistä. Voi voi, harmi kun en nähnyt mojautusta. Jorma ja Jone liikenteessä, niin on pommin varma, että jotain tapahtuu. No niin, täällä on kommentteja ihan sairaasti. Ei se mitään haittaa, tässä oli se... Vittu meidän laseja nyt taas. Niin, no pitiks laittaa YouTubeen? No niin, kännis oltiin, no känniääliöitä. Enpä nyt arvannut, että siitä tulee sellaisia. Varmasti löytyy täältäkin katsojista sellaisia, mitkä on tehnyt jotain vessapaperirullapommeja ja, tai sellaisia. Niin. Mutta ne on valistutti vähän tosissaan, kun tännekin hyökkäs 4 autoa. Jonen ne otti tuolta pihalta kiinni, kun se oli pummaamassa papereita. Mut tuli täältä sisältä, potki ovea. Mä ajattelin, että vittu, onks Jone ei enää missään, etteikö se ottanut avaimia. Niin tota noin, menin aukasti, niin 6 poliisia tuli tänne sisälle. Vittu! No ei se mitään. Poliisiauto oli tossa pihassa. 4 poliisiautoa oli pihassa ja vittu luotiliivit ja kypärät ja kaikki. Minun tappas silloin vittu kyti, koska kun vittu mä tulin baarista ulos ja tulin tänne niin kämppää takaisin, oli hiippailen. Tappasin ihan kiinni ja kysy nimeä. No joo, ennen nappas. Jone sanoi ensin, että Tero. Sitten hän kyseli, että mikä sun oikea nimi on. Ja uni aukas. Sanoi, että ei muuta kuin kyyti. No ei se mitään, mehän jouttiin putkaan ja oltiin sitten siellä. Joo, kiitos siitä vaan sille kusipäälle, kuka on vittu ilmoittaa. Niin kiitos joo sille ilmoittajalle. Helvetin se kiitos sille kusipäälle, kuka on ilmoittaa. Joo, meillä on tää nyt tota noin. Ei se mitään haittaa. Sanotaan, että tämä oli nyt sellainen uudenlainen uusi vuosi. Tosin, että rapullahan siellä tuli saatananmoinen ja sitten kun aamulla otettiin mitä sormen ja kämmen syrjät ja pyöriteltiin ja sormen ja kämmenen kuvat kaikki ja valokuvat ja rikosrekisteriä sitten tuli. Kiitos vaan. Kiitos poliiseille. Ei se nyt mitään haittaa. Joo, ei se mitään. Ei meitä nyt ei tällaiset kuule. Tällaiset pienet... Ei ne meille tota noin...
No joo, ne nyt vetäytyy taas kiljuu. On mäkin kyllä, nyt vasta rupeaa olo paranee. Oli hirveet ollut siinä satanan putkassa kauheessa paniikkihäiriössä, kun mulla ei ollut lääkkeet. Tai siis, sitä paitsi mullahan oli lääkkeet, että siinähän ne poliisit olikin hauskoja, kun mä sanoin, että mä tarvin lääkkeitä, niin mulla oli sanoreitakin niin siellä ja rilluja ja kaiken maailman vittu. Mä vetelin niitä satana levykaupalla, niin poliisikin sanoi, että vittu sähän syöt noita kuin näkkileitä. Mä sanoin, että pakko. Mulla vaan mennäisi käydä ahdistamaan henkeä sieltä, kun mulla ei ollut näitä satana, näitä judasseja ja näitä hengitystä avaavia lääkkeitä mukana. Nähän mä siinä vaiheessa kerennyt ja ei meillä rahakaan ollut tippaakaan, kun me vietiin saatana. Mullakin on vähän talutettu korvasta meidät tuonne. Meidät on vietiin vittu ihan kylmiltään. Nehän meidät vietiin, pommi vietiin. Toi nyt huutaa tuo. Sitten mua ihmetytti sekin, kun mulla oli vielä kaksi pakettia niitä Magnum kiinareita, niin mikähän oikeus niilläkin oli sitten periaatteessa ne napata? No, ei se mitään, mä niillä olisi jaksanut enää mitään paukutellakaan. Tänään ne toivottiin meidät tänne poliisautolle ja suoritti kotietsinnän, mutta se oli kyllä niin pintapuolista. Joku ylikomissaari oli vaan halunnut, kun nää oli tehnyt raportin, että mulla on sellainen vanha Singon harjoituspanos tuolla kirjahyllyskoristeena, mikä on hiekkapuhallettu ja maalattu vannehopealla, niin niiden piti 4 miehen tulla sitten hakemaan se tyhjä pötkö pois siitä kirjahyllyltä. Hyvä, että saatiin kyyti kotiin. On se hyvä juuto, niin on ne huutaa tuo hyvä, että saatiin kyyti kotiin. Ja ensin meidät yrittää linja-autoon laittaa, mutta päästiin sitten kotiin asti ihan valtion kyydillä mennen ja tullen. Ja vähän vittuvainen yöhän se oli, mutta et kyllähän sitten omien vällyjen välissä on se ehkä paljon mieluummin nukkunut ja vittu, kun mulla ei ollut silmälaseekaan mukana, mä en edes nähnyt, mihin mä laitan nimi edes kuulustelupapereissa, että sieltä nyt sitten tulee jotain. Ei mitään, hyvää uutta vuotta, tai uuden vuoden, ei aattoa, hyvää uuden vuoden päivää. Morjens.